Tervehdys, minä olen Monotoni ja jatketaan Freewaysia. Mitäs? Otetaan tosta random kenttä ja no, ihan kuin tää peli toistaisi aika paljon itteensä, mutta katsotaan. Tää on itse asiassa muuten aika paha kenttä, tuossa on kaksi tollaista kompleksia, niin okei. Okay. Jaa, näistä pitää mennä niin kuin isoin liikenne norttiin täältä. Jos heitetään nämä isoimmat viivat ensin, katsotaan mitä sillä saadaan aikaiseksi. Ja sitten miksei tonnekin. Hetkinen, onko tosta jo... Eikö niin muuten? Tässä on kaksi norttia ja kaksi sauttia. Okei. Okay. Ui, perhana. Okei. Tonne. Ja sitten onko täältä? Täältäkin olisi sauttiin pientä liikennettä. Heittää se toho. Toi on aika selkeä. Vedetään tosta. Ja sauthista pitää päästä sauthiin. Okei. Okay. Tää ei ole hyvä veto. Noin. Mut joo, tästä pitäisi päästä tonne. Iik. Huh. Onnistukaan toi. Kai se on sen verran tilaa, että se menee niinku kumpaankin. Joskus toi... Se voi mokata, jos lähtee suoraan ylöspäin tuosta, eikä tee tota ihan pikkusta lovea ylöspäin. Niin. Täältä olisi vähän liikennettä tuonne taloille. Tuostakin on vähän liikennettä tuonne, heittää sitten noin. Okei, tästä tulee aika sekava. En tiedä, kannattaisikohan tehdä toi... Yksi tie kokonaan valmiiksi ensin ja sitten niin kuin, sitten näitä monimutkaisempia. Mitä mä hypisen? Katsotaas tosta. Mennään tonne. Ja sitten myös tänne. Ei! Ei näin. No. Tässä kun ei ole undoa, niin se on tämmöistä. No. Eli norttiin ja southiin pitäisi päästä vielä tästä. No. Kertaan sitten tuohon. Tästä tulee kyllä niin kuin ihan hirveätä saisee, mutta ei sen väliä. Noin. Olisiko? Yes, meillä on yksi suunta kunnossa. Miksei... Ei kun niin, mä en... Juu, mä vasta ajattelin, että mä vedän ton talojen välisen, mutta... Oi vitsi, tää on kyllä ihan hirveetä. Täytyy... Pystyykö tosta väistämään tuohon? Siinä tuli taas yksi aivan hirveä liittymä. Mä luulen, että tässä nyt ei selviydy tästä simulaatiosta kyllä läpi. On sen näköistä tämä rakentelu, että huhhuh. Ei tosta. Ei viitti. Täältä pitäisi päästä shoutiinkin. Jos vedetään tosta... Että hirveitä ratkaisuja on nähty jo. Niin tosta oikein niinku varmaan surkein tähän mennessä. Ja sit pitäis päästä. Otetaan tosta. Ai vitsi. No. Okei. Voi hittoa. Northiin jo tonne. Punaiselle asuinalueelle kenties. Jos otetaan tosta. Ja sitten takaisin alas ja tämmönen hieno tosta. Noniin.
Valmis, valmis, ei valmis. Tonne vaan. Ei vitsi, tohon tulee muuten semmonen tukos, että huhhuu. Ja tohon. Okei, tää on, joo, tuhoon tuomittu yritys, mutta katsotaan nyt. Okei, täältä pitäisi päästä käytännössä kaikkialle. Vetään tohon. Miten hiivatissa voisi päästä tonne? No. Loppuu matsku kyllä kohta. Vielä on tekemistä. Mm-hmm. Näköjään aika paljonkin. Miten noi voi... Tiematskua todellakin on vähän. Mä en tiedä yhtään, mistä... Jos tarkoituksena on vaan saada networkki valmiiksi ja simuloida ja huomata, että tämä failaa, niin... onnistuuko se edes tuolla matskulaina? Ellei... Eiku niin. Hei, jos tosta sillasta vetäisi vielä tohon jotenkin. Mutta tämä ei ole nyt niin tukosa, että annetaan yhdessä pieni toivo, että tämä onnistuisi. Voi. Entä jos... Tehdään tämmönen. Okei, se ei ratkaissut kaikkea. Mutta toi ratkaisee yhden ja sitten viimeinen vielä. Oi. Just tietysti onnistu. Noniin. Traffic flow 84 kilometriä tunnissa. Ei hemmetti. Kyllä kävi niin kuin säkä tai jotain. Oho. Okei. Okay. Joskus näinkin päin. Toi. Joo. Jätetään tää säkä tähän ainoaksi tässä episodissa. Täytyy tehdä toinen episodi sitten kattoo täältä. Tässä muuten ei ole mitään pelattavaa edes. Että onko toi sitten viimeinen kenttä. Sillä ja sitten tää varmaan laajenee taas tästä eteenpäin. Mut joo, siinä oli tämän päivän jakso Freewaysia. Kiitoksia katselemisesta ja se on moro.